No mä aloin käyttää T-Maxia ihan sen takia, että jotenkin tuntui siltä, että olo on vetämätön, vähän on tollanen niin kuin voimaton meininki ja mietin, onko se niin kuin ikääntymisestä johtuvaa vai mitä liekkää ja tällä, että voisikohan tollanen tuote sit auttaa ja mulle se ainakin on toiminut. Että siksi sen aloitin, koska koin ikään kuin tässä iässä tarvitsevani vähän jotain lisäboostia. No tää oli itse asiassa aika yllättävää. Mä käytin sitä niin kuin muutaman kuukauden ja mä ensin mietin, että onkohan tästä mihinkään, että tuleeko minkäännäköistä vaikutusta vai onko nämä pelkkää niin kuin alitajuista hommaa, että joo, että on olo virkeämpi. Mutta kyllä se oli aika dramaattinen itse asiassa. Siinä meni joku 3-4 kuukautta, kun alkoi sitten niin kuin tapahtumaan. Mä jaksoin tehdä kaikennäköisiä asioita huomattavasti pidempään ja olo oli kaikin puolin niin kuin virkeämpi, energisempi. Se vaikutus oli niin kuin huomattava. Että mulla muuttui päivärytmi ja mä aloin tehdä kaiken maailman ihme asioita, mitä en ole ennen niin kuin viittinyt tai jaksanut tai halunnut tehdä. Mä oon nyt käyttänyt T-Maxia jonkun 5-6 vuotta ja en kyllä ainakaan tässä kohtaa aio lopettaa sen käyttöä. Että kyllä se on niin kuin radikaalisti vaikuttanut kaikkeen. No mehän ollaan kaikki yksilöitä, että joku tarvitsee lisäravinteita, joku ei tarvitse. Mä voisin suositella T-Maxia kaikille tällaisille, jotka vähänkään tuntee sellaisia tuntemuksia, että ei oikein jaksa, ei oikein viitti. Kaikki, jotka haluaa vähänkään tommoista niin kuin lisää virkeyttä elämään, niin kannattaa ehdottomasti kokeilla T-Maxia.